moi taas kaikki katsojat. Nyt mä oon ulkona. Ja todiste, olen ulkona. Lunta. Ja pimeää. Joten mä löysin tämmösen erikoisen pussin. Tai no, tanttulakki enemmänkin toi. Tiedättekö te mitä tää voisi olla? Kuulostaa kun siellä olisi jotain. Siellä taitaa olla jotain. Eihän muiden tavaroihin saisi koskea, mutta joo. Katsotaan nyt. Mitä täältä löytyy. Eli onnen tanttulakin on vaksaus. Taisikin aika hyvät nimet tällä videolla. No joo. Katsotaan. Nokia. Ja sitten voi täällä olla jotain muutakin. Toinen Nokia. No mä tiedän, että Nokiatkin tykkää joulusta. Jos ette tuttujen tunne, niin hän on Scary Nokia. Tää ei oo ihan hyvä juttu. Näillä on aina pahat mielessä. Huomenna on joulu ja nyt mulle tulee Scary Nokia. Jee! Hyvät yhdistelmät. Mä ehkä otan nää mukaan jonnekin pois. Niin mä otan näitä tällaista tuntuakin. Nyt mä en tiedä mitä mä teen noilla, mutta mä nyt löysin niin mä otan ne mukaan. Nyt täällä tonttulakissa. Hyvää joulua vaan teillekin. Mun joulu taitaa loppua tähän. Ei nähdä ehkä ensi vuonna. Sekin on meni naapuri, niin en vitti näyttää. Juu, mä tein kotona. Kattokaa, tässä on vähän tämmöstä parempaa lunta. Let's check it out. Jop, this is snow. Nyt ei ole kovin hyvä sää. En tiedä edes näkyykö tässä kamerassa, mutta ei ole kovin hyvä sää. Ja mä tulen tänne meidän karillikatakseen nyt vähän tutkimaan enemmän näitä. Täällä on vähän lämpimämpi, vaikka täällä ei edes ole nuotiota päällä. Joulu on huomenna. Joten mitä te teette täällä? Kertokaa se. No. Ei ole paha. Ottakaa hetki. Nämä on pahoja. Sinä ja sinä. Sä et oo paha, sä oot tonttulakki. Onko tämä todistetta, että tonttuja on olemassa? Ei ole. Ja kyllä minulla on nuha. Eli no, ei flentään, mä en oo kipeä. Mä olin kipeä, kun mä kuvasin viime viikon videon. Mä olin jo, silloin kun se video tuli ulos, niin mä olin jo parempi. Ja sitten seuraavana päivänä mä olin ihan sikalla. Joten nyt mä oon taas terveenä, joten mä viittiin tulla ulos tekemään tämän videon. Tai siis mun piti tehdä semmonen perus vlogi ulkona kävelystä. Mutta tää vähän muuttukin, kun tuli tämmöset pikku jutut messiin. Ja siis mä kuvaan nyt tän ite, koska mun kuvaajani on kipeänä. Joo, kipeä. Ja hän ei nyt päässyt tänne kuvaamaan mun kanssa. Ja no, muutenkin mä kuvaisin vlogit yksin, että siksi hän ei nyt ole tässä. Yleensä hän on aika usein mun videoilla. Kaikilla niillä, mitkä on kuvattu ulkona. Mutta tässä videossa hän ei nyt tule. Ja
Mä ehkä saatan tehdä oikeastikin semmosen niinku vlogin, missä mä menen vaan ulos. Kommentoikaa, jos mun pitäisi tehdä semmonen. Mutta nyt jatketaan, mitä meidän piti aloittaa. Ja sori tästä pikkukatkaisusta, tää jotenkin lähti mun sovelluksesta. Noniin, eli nämä 2 ripuliaivoa. Juu. Ripuliaivoja. Ja. That's pretty creepy. Noin. Oljenkorret liikkuu. Itsekseen. Vähän kriippaavaa, kun tää on Tonttulahteen sisällysviilai. Apua. Mä kuulen jotain outoja ääniä. Oletteko te ne? Eiku. Oletteko te ne? Eiku, oletteko te? Eiku, oliko se te? Suomen kieli on vaikeet. Mä en osaa edes sanoa, oliko se te? Oliko se te? Kai mä nyt sanoisin oikein. Mä en osaa enää puhua mun omaa suomen kieltä. Ja siis niinku, no omaa äidinkieltä. Minis niin? My mom's tongue. Noniin, ne on nyt tonttilakessa. Ei tullut mitään selville tänne. Mennään pois. Hetki. Noniin, mennään. Pitäisikö mun tehdä joku jouluspesiaali? Mietin vaan. Kun jouluhan on jo... Niin mä lupasin teille siinä mun joulukalenterivideossa, niin mä sanoin, että mä teen 24. päivä vielä videon. Eli huomenna. Ja no nyt on tullut 3 sunnuntaina se video. Eli joka sunnuntai tähän 2-4 asti tuli 1 video. Ja nyt huomenna on viimeinen finaalivideo. Jolla mä niinku lopetan tän sarjan. Kommentoikaa, jos mun pitäisi tehdä ensi vuonna samanlainen. Ja mä varmaan teen jonkun spesiaalin sitten uutena vuotena. Koska uusi vuosihan pian tulee. Ja silloin päästään ampumaan raketteja. Pitäisikö tehdä rakettien ampumisvideo? Tai siis en mä voi ampua raketteja. Mä oon alle 16-vuotias lapsi. Se olisikin nähty. Alle 16-vuotias lapsi ampui raketteja. Kava toi hirveä onnettomuus. Miettikää nyt. En mä viitti ampua ite raketteja, mutta niinku että minä ja mun äitini ampuu raketteja. En mä ehkä siitä tee videota. Saatan tehdä ehkä jonkun. Hei, lasketaan yhdessä 10. Niinku, että 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja sitten tulee niinku hyvää uutta vuotta. Niin saatan tehdä semmosen ehkä. Jos mä osaan tehdä. No joo, mä laitan nyt hanskat, kun täällä on vähän levää. Mutta pakkasta tullut, niin ei jäädytä sitten sormet. Jotka mietitte. Missä on? Mä tunnen, kun mun jalat on ulkona tästä ihmeen boksista. Tossa pääsee ulos. Mun pitää päästä sitten minua. No joo. Mä kuulen vaan ison bang. Kuuluu varmaan teidänkin videolla ja sitten yhtäkkiä mä jouduin tänne. Tulo näytä kuuluu. Missä? Mä oon leikkipaikassa.
En mä oo kovin kauan. Mä joudun jotenkin tonne. Näkyyköhän mitään? Tuonne. No, tää on nyt väärinpäin, mutta meillä on tämmönen. Tossa on hella. Se ei nyt vaan näy, koska on lunta. Ja sen alla on tommonen joku kolo. En tiedä miksi. Mä joudun sinne. Kato tässä Nokia. Ne on kadonnut. Missä? Onko sulla taskussa? Tää mun mielestäni mitään pistetään taskussa. Nokia on mun taskussa. On tosi pelästä. Tää on jo tuttua puolella. Nyt menee hermot. Mitä mä teen noille Nokioille? Hyvä jouluspesiaalikin varmaan tulee, jos noi tappaa mut. En mä oo kuollut vieläkään niille. Te ootte nähneet 1 ja 2. Höskeri Nokia kanavalla. Mun kanavalla. Me kuvattiin koko juttu. Nyt nämä on terrorisoinut minua ja minun kuvaajani. Mutta nyt minä kostan näille. Tätä toista mä en edes tunne vielä niin hyvin, mutta toi toinen mä muistan. Tää toinen on tullut ihan lähiaikoina ottanut mukaan messi. Mutta nyt sitten katsotaan kuinka tuhotaan Nokia. No mä varmaan näitä pysty tuhoamaan. Nokia on aika voimakasta. Mistä on niin hirveen monta koiraa kaikkialla? Ja miten ne ei niinku näe ikinä noita Nokioita? Onko se vaan mun päässä? Ja mä oon nyt pidänä niinku hakata ehkä. Ota siitä Nokio. En mä tehnyt nää jälkeen. No onko niillä täällä? Ei nää kuole. Kokeillaan. Onko mulla se kuullut kävelemistä? Ei mitään. Onko nää voimakkaampi kuin Antsakivi? Shoutout sille miehelle. Mä unohdin jo sen nimen. No joo, shoutout Antsalle. No, mä jään nyt selvittelemään noitten kanssa mitä mä teen niillä. Mitä vitsiä minä teen niillä. Eli kerron niille vitsejä. Noin. Mitä mä teen niille? Kommentoikaa alas, mitä mun pitäisi ehkä tehdä niille. Mutta mä varmaan lopetan tän nyt tähän. Koska nää ei tee mitään. Ei yhtikäs mitään. Mulla on tylsä. No, toivottavasti peditte tästä. Ei, etukäteen suunnitellusta lenkkeilyvideosta. Kyllä. Tämän piti olla minun My Day vlogi, tai no, ei varmaan My Day, koska mun My Day on vähän tylsä. Koska mä yleensä vaan nukun, sit herään, pelaan ja syön ja sitten lisää pelaamista. No joo, aloitan nyt tän videon tehdään. Muistakaa tykätä ja tilata. Se on moro, nähdään sitten uutena vuotena varmaan. Paitsi jos mä teen jotain tässä välissä. Moi. Mitä ikinä täällä on ilman hauska? Lumihiltaleet.